Mä oon Sara Purhonen ja tulen Animagista, eläinlääkintäyhtiöstä. Hoidetaan pieneläimiä ja hevosia. Meitä on 450 ympäri Suomen maata, 38 klinikkaa. Pohjoisimmat löytyy tuolta Oulu-Haukipudas-Kiiminkin alueelta. Joo, me haettiin HR-järjestelmää tukemaan meidän liiketoimintaa, auttamaan meitä siinä, että ketä meillä on töissä, miten me tuetaan sitä heidän työsuhteen elinkaarta sen koko matkalla. Ja Sympa auttoi meitä tässä asiassa mainiosti. Me nähtiin, että Sympa pystyi tarjoamaan meille simppelin, yksinkertaisen kokonaisuuden, johon me pystyttiin itse voimakkaasti vaikuttamaan, että mitä me tarvitaan ja toisaalta mitä me ei tarvita. Sympa on auttanut meidän arkea siinä, että me on saatu se koko henkilön työsuhteen elinkaari siihen samaan Sympa-järjestelmään. Työsuhteen alkamisesta työsuhteen päättymiseen, erityisenä painopisteenä osaamisen kehittämisen kokonaisuus, joka meidän asiantuntijaorganisaatiossa on ihan äärettömän tärkeä asia. Ihmisten osaamista tuetaan, sitä viedään eteenpäin ja Sympa auttaa meitä kohdentamaan myöskin koulutuspanostuksia mahdollisimman tarkasti ja kustannustehokkaasti. Mä näin ja uskon, että erityisesti työvoimavaltaisessa asiantuntijaorganisaatiossa niin Sympa palvelee erittäin hyvin. Enkä ole toistaiseksi löytänyt markkinoilta vielä toista vastaavaa, joka mua voisi auttaa tässä HR eteenpäin viemisessä ja liiketoiminnan eteenpäin viemisessä. Sympa kannattaa hankkia, jos haluaa simppeliä ja yksinkertaisen järjestelmän, joka tukee liiketoimintaa, ohjaa käyttäjää, on käyttäjäystävällinen ja helppokäyttöinen.